Let us bring an end to this war. Harvemmin käy oikeesti niin, että minä vaan meen Steamiin ja niinku kokeilen jotain uutta peliä. Siis oikeastaan niin ei oo käynyt. Jos minä lasken oikein tarkkaan, niin on käynyt tosan 0 kertaa. Ja jotenkin varsinkin, kun menee Steamiin, niin varsinkin jos se peli on free to play, niin siinä tulee heti semmonen kuva, että ei toi voi olla hyvä. Miksi minä kokeilisin tota? Mut sit taas, kun rupee miettimään, niin free to play, onhan TF2kin free to play, ja mie pykkään kuitenkin TF2:sta ihan suht paljon vieläkin. En mieti sit tiedä, mikä se leima siinä on, joka miltä tavallaan ei innosta ikinä peleissä, mut mie huomasin tässä pari päivää sitten, että minun ei todellakaan pitäisi leimata pelejä ilmeisesti sillä tavalla. Tota, mikä tässä taustalla näkyy, tämän pelin nimi on Noskot, niinku tässä on pelin ennen tota gameplaytä mie laitoinkin sen game logon, ja tota, tää on oikeastaan tosi mielenkiintoinen peli. Tää jotenkin, siis mie voisin oikeesti ihan reilusti sanoa, että mie on niinku niin tykästynyt tähän tällä hetkellä, ettei mitään rajaa. Mie kokeilin tätä niinku joskus ihan pari päivää sitten ensimmäistä kertaa, ja mie en tiedä, siis mie en oikeesti, mie en käsitä. Sen kokeilun jälkeen mie en käsitä, että miten mie en oo kuullut tästä pelistä aikaisemmin. Sinällään, okei. Okay. Saan anteeksi, koska tää oli ennen Closed Betassa ja tää on edelleen betassa, mutta ennen tää oli niinku Closed Betassa, niin se ei oo ihme, että välttämättä monet ihmiset ei oo sit kuullu, koska, no, you know, Closed Beta. Mut silti, koska siis luulis, et niinku mie oisin nähnyt jotain videoita, ja nyt kun mie itseasiassa menin sit, otin tän asian niinku tarkistukseen niin sanotusti, niin mie menin katsomaan parin mun lempituppaajan ja tämmösten tota videoita, tai ylipäätään itseasiassa hain tän pelin tota ylipäätään mitään videoita YouTubessa, niin huomasin, että kyllä minulle tutut ihmiset on tehnyt videoita tästäkin pelistä. Mut mie en vaan käsitä, että miten ihmeessä se on mennyt minulle näin pahasti ohi. Tietysti tuo on vähän niinku semmonen, en tiedä mitä tätä pitäisi ajatella, nimittäin tää peli vaikuttaa minulle nyt niinku tosi hyvältä, mut ehkä silloin joskus se on saattanut olla niin huono, että minä on tavallaan ohittanut sen. Ja nyt mie en vaan muista sitä, koska mie oon pitänyt sitä niin pienenä juttuna tietenkin. Se voi olla yksi mahdollisuus, mut just nyt Noskot on oikeesti niinku, siis mie oon pelannut pari päivää nyt ihan hulluna tätä peliä, ja mie en vaan käsitä niinku, että miten mie oon voinut elää ilman tätä. Ja sit varsinkin just se ajatus, että miten tämmönen peli voi olla free to play. Sitä mie en käsitä niinku enimmäkseen. Et ok, jos tää olisi maksullinen ja tälleen näin, niin se olisi siinä se ollut niin kuin, että miten mie en olisi taaskaan päässyt tutustumaan tähän peliin, mutta koska tää nyt oli free to play, niin mie pääsin tutustumaan tähän. Mut peli on niin hyvin tehty oikeesti. Tässä on grafiikat kohillaan, gameplay on ihan älykivaa. Mie sanoin aikaisemmin, mie en tiedä, miten mie on pärjännyt ilman tätä näin. Ja varsinkin nyt lähiaikana, kun mie jotenkin tylsistynyt kaikkiin muihin peleihin, en mie tiedä satunnaisista syistä. Mie en esimerkiksi jaksa pelata enää TF:ää oikein kauheesti, paitsi jos kaverit rollaa, niin siellä niin sit joo. Mut jotenkin ite niinku ei kauheesti jaksa, mut sit kun mie niinku löysin tän näin, niin tää on oikeesti ihan älykivaa, tää on ihan piru kivaa, mie en ymmärrä. Onhan tää peli niinku, en mä tiedä, en mä aio tehdä sit nyt mitään revieviä tai mitään arvostelua tai jotain. Mie nyt vaan tuon pari asiaa ilmi, ja jos joku ei oo oikein tuttu tän pelin kanssa, niin voinhan mie jotain tässä nyt pikkusen selittää. Eli siis pelin idea on just se, että ihmiset vastaa vampyyrit, ja sä pelaat kummassakin tiimissä niin kuin matsin aikana, ja sitten katsotaan, että kummalla tiimillä meni paremmin yhteensä, ja se voittaa pelin. Tuo on niin kuin lyhykäisyydessään se perus game mode, ja itse asiassa perus game mode on semmoinen, että se kumpi on parempi, niin se on tavallaan se, joka kumpi tappaa enemmän. Ja kuolee vähiten samaan aikaan. Mut niin tota, mitäköhän me oli selittämässä? Nyt me meni ihan sekaisin. Siis tästä huomaa, mä en oo tehnyt kommentaria pitkään aikaa. Varsinkaan muuten jälkikommentari, live-kommentarit vielä menee. Mut niin. Mulla ei oo mitään haju, miten mä löysin tän pelin. Siis mä en oikeesti ollut kuullut tästä niin sanaakaan. En sanaakaan. Mä vaan näin Steamin etusivulla, että hei, täällä on tämmönen. Ja koska minun pitäisi olla lukemassa, niin minä todennäköisesti minun välttämisorientaation takia sitten latasin tän, koska minä en halua lukea miten mitä tahansa mieluummin. Ja sitten tämä peli oli aivan oikeastaan niin awesome. Okei, onhan se tietenkin niinku, että tämä tuli vasta nyt open betaan. Itse asiassa minulla yksi kaveri on pelannut tätä Closed Betassa, ja sillä nyt on omat mielipiteensä tästä pelistä, mutta en mieti. Ja siis tämä on oikeasti,
Mie on varmaan hokenut nyt niinku 5 minuuttia sitä, kuin hyvä peli tää vaan on. Mut kun se on oikeesti se, mitä mä haluan oikeastaan sanoa, ja mä oikeastaan haluan, että kuuntelijat, katsojat, sinä siellä, kokeile ihmeessä tätä peliä oikeesti. Noskot, niin siis tää on ihan älykivaa. Ja varsinkin mie voin kuvitella, että jos tätä pelaa jonkun kaverin kanssa tai jotain, tai tiiminä, ei välttämättä just yksiksään niinku kaverin kanssa, mut tiiminä, niin vitsi, tää olisi oikeesti kivaa. Vitsi, tää olisi kiva. Ja tää on oikeesti tosi taktinen vielä sinällään. Et niinku TFS-täkin, kun on competitive scene, niin ilmeisesti, jos minun on oikein ymmärtänyt, niin Noskotillakin on niinku tiimit ja championshipit ja bla bla bla, you know, kaikki tämmöset NS-contestit, siis niinku kilpailut. Jos minun on oikein ymmärtänyt, niin tässä on semmosetkin, että tää peli on oikeesti niinku samalla kuin TF niinku competitive. Eli balanset jne jne. Mut mie en vaan oikeesti ymmärtänyt, miten me on mennyt näin paljon ohi. Ja mä oon niinku hämmilläni siitä, mut samaan aikaan mä oon hämmilläni siitä, kuin hyvä peli tää on. Se on niin hyvä peli. Mut en mä tiedä, yritän keksiä jotain negatiivista tästä, niin ei mulle tuu mitään mieleen. En mä halua sanoa oikeastaan mitään negatiivista, koska mä haluan saada yhä enemmän porukkaa tähän näin. Koska oikeesti Mie on toistanut tätä samaa asiaa vaan tässä niinku ihan koko ajan, et kuin hyvä peli tää on. Mie tuun hakkaamaan tätä ihan hulluna, ihan oikeesti. Mie tuun pelaamaan tätä lähiaikoina varmaan niin paljon. Varsinkin nyt, kun mie en oikeastaan pelaa mitään muuta peliä. Ok, mie yritin päässä Skyrimiin sisään ja yritän yhä. Kyllä sitä välillä tulee pelattua, mut kyllä mie yritän nyt. Mut Noskot on oikeesti niinku, se on niin kivaa. Mie en vaan käsitä. Mut sitä mie en vaan tiedä, niinku, että esimerkiksi mie kun tykkään pelata sitä, niin tietenkin mie haluan tehdä sit myös videoita, niinku mie nytkin teen tällä hetkellä. Mut tääkin video on ollut vaan sitä, että mie 7 minuuttia hoin teille, kuinka paljon mie tykkään tästä, että joo, video joo, mut on siis mitään järkeä, niin se on ihan eri asia. Mut mie tavallaan halusin kysyä samalla tässä teille, että joku, joka jakso katsoa tätä videoa tänne asti, eli on oikeasti niinku kiinnostunut tästä pelistä, niin mä haluan kysyä siltä, että millaiset videot tästä pelistä olisi itse asiassa ihan kivoja. Nimittäin tämmönen kommentaari esimerkiksi, niin mä en pysty tekemään tästä tämmöstä niinku ihan kunnolla molemmista tiimeistä. Esimerkiksi niinku tääkin video tulee olemaan vaan tän niinku niin sanotusti matsin, pelkkä tää vämpyyripuoli, koska niinku mä sanoin suunnilleen tämän videon alussa, että tässä pelataan niinku kummallakin puolella ja sitten katsotaan se yhteispisteet niin sanotusti, että kumpi tiimi voittaa. Niin että millaisia videoita tässä nyt sitten pitäisi olla hyvin? Olisiko semmoinen, niinku, että one life elämä, niinku, että jos, koska mie kuolen aika harvoin ilmeisesti tässä pelissä niinku joku pari kertaa. No tässä mie vissiin kuolin kolme tai neljä, en mie muista. Mutta niin että ilmeisesti mie kuolen aika harvoin, niin olisiko esimerkiksi semmoinen video, niinku, että semmoinen video, niin kuin, että yksi elämä, ymmärrättekö työ? Toivottavasti joku ymmärtää, mitä minä tarkoitan. Vai miten tämä pitäisi niin kuin oikein suunnitella, että tämä olisi hyvä? Koska myös olisi tosi kivaa tehdä tästä näin. Ja tästä huomaa sen, miten vähän luovuutta minun pitää kysyä muulta, että mitä minun pitää tehdä. Ei, mutta kun minä oikeasti haluan tehdä jotain tosi siistiä tästä, mutta niin. Minä haluan kuulla, että mikä oikeasti sit on semmoinen kiinnostava asia, jota muut jaksaisi katsoa. Nimittäin mie en oo esimerkiksi kattonut kauheesta tästä videosta. Mie sanoin, mie en ollut kuullut tästä edes mitään, mikä on edelleen minusta yhä hämmentävää. Mut hei, ei mulla kai mitään jotenkin kummempaa. Mie halusin vaan oikeesti niinku jakaa mielipiteeni, että oh my god, oikeesti menkää joka ikinen. Siis sinä siellä, mene kokeilemaan tätä peliä, tai siellä jäät jostain hyvin suuresta oikeesti paitsi. Et ei mulla muuta. Kiitos kun katsoit ja se on moro.